Moi! Me ollaan Laura ja Mikko. Ja me ollaan Sekologiset. Tällä kanavalla tulet näkemään myös meidän lapsia ja niiden nimet on Käpy ja Papu. Ja tämä kanava tulee keskittymään peruslapsiperheen sekoiluun ja ekoiluun semmoisella hyvällä meiningillä. No mitä tällä kanavalla ei tule näkemään? No ainakaan täydellisyyttä, uusia tavaroita ja kuluttamista ja hienoa taloa ja syyllistämistä ja paasausta pyritään myös välttämään. Ja mitä tällä kanavalla sitten näkyy? No ainakin tavallisten ihmisten tavallista elämää. Yritystä ja erehystä. Ja moukkailua, sekoilua ja toivottavasti välillä myös vähän onnistumisiakin. Meistä on tuntunut jo pidemmän aikaa, että olisi ihan kiva kokeilla tubettamista yhdessä. Ja nyt työtilanne meillä molemmilla on vähän muuttunut ja meillä on yhtäkkiä aikaa ja resursseja toteuttaa se unelma. Ja lisäksi meistä on tuntunut, että ei oikein ole sellaista kanavaa tai tiliä somessa, jossa vähän pohjoisemmassa Suomessa elävä ihan tavallinen perhe elää ekologista elämää ja näyttää, että se voi olla ihan kivaa. Ja ihan tavallista, niin kuin me sanottiin joku 50 kertaa jo, että ihan tavallista. Ja että se voi olla myös välillä vähän sekoilua, eikä tarvitse suoriutua siitä täydellisesti. Ja meitä voi seurata Instagramissa, TikTokissa ja Threadsissa. Ja tilaa kanava. Ja tykkää! Ja kommentoi. Me tykätään siitä. Jep. Ja tällä kanalla peruslapsiperheen sekoiluun. Peruslapsiperheen sekoiluun. Joiden nimet on Käpy. Sitten mä unohdin. Ja mitä tällä kanavalla sitten näkyy? Semmossa. Et pitkällä. Okei.